Vanhan talon ulkoseinien lämmöneristyksen parantaminen voidaan tehdä joko talon sisäpuolelta tai ulkopuolelta. Mikäli mahdollista, vanha eriste kannattaa vaihtaa kokonaan. Oikea vaihtoehto ratkeaa usein luonnostaan, seinärakenteen ja muun korjaustarpeen mukaan. Eristettävään rakenteeseen on aina tehtävä rakennusfysikaalinen tarkastelu. Rakenteesta on tutkittava, ettei siinä ole kosteuden tiivistymisvaaraa. Tämä tarkoittaa, että vesihöyryn läpäisevyyden kannalta rakenne harvenee sisältä ulospäin mentäessä. Yleisohjeena pidetään, että rakenteen tulee olla sisäpinnastaan 5 kertaa tiiviimpi kuin ulkopinnastaan. Tämän talon rakenne mahdollisti vanhan eristeen eli purun poiston ja nykyaikaisen eristeen asennuksen vanhaan tilaan. Näin seinäpaksuus ei kasva kuin tuulensuojaeristeen verran, jolloin ikkunat eivät jää syvälle seinän sisään. Remontti aloitettiin valuttamalla purut siististi jätesäkkeihin ennen vanhan julkisivun purkamista. Puhdas puru kuljetettiin pois peräkärryllä ja toimitettiin kaatopaikan biojätteisiin. Isoven rakennuseristeet puristet pakataan puoleen levyjen alkuperäisestä tilavuudesta, jolloin niiden tarvitsema tila kuljetuksessa ja varastoinnissa vähenee merkittävästi. Isover KL-eristeet toimitetaan työmaalle kätevinä multipack-lavapakkauksina, jossa on 20 kappaletta eristepaketteja puristettuna lähes viidennekseen alkuperäisestä tilavuudestaan. Esimerkiksi peräkärryyn mahtuvaan 100 mm multipack-lavapakkaukseen eristettä mahtuu lähes 100 neliömetriä. Eristepaketit kannattaa avata vasta asennuspaikan läheisyydessä, jolloin eristeet palautuvat avattaessa alkuperäiseen kokoonsa. Eristelevyjä joudutaan korjausrakentamisessa usein leikkaamaan, mikä on helppoa tähän tarkoitukseen kehitetyllä Isover Villa-veitsellä. Leikattaessa levyä lisätään mittaamalla saatuun lukuun noin 5-10 mm, jolloin eristyslevy asettuu tiiviisti sille varattuun tilaan. Vanhassa rakennuksessa runkotolpat voivat olla myös jonkin verran kiertyneitä, jolloin uudet eristeet tulee leikata runkotolppia myötäileväksi, jolloin rakenteen lämmön eristävyys ja tiiviys varmistetaan. Eristeet tulee asentaa siten, että ne liittyvät ympäröiviin rakenteisiin ja toisiinsa tiiviisti. Eristeen paksuus on valittava siten, että koko eristettävä tila täyttyy. Eristys ja rakenteiden tiivistäminen Isover-eristeillä maksaa itsensä takaisin muutamassa vuodessa pienentyneinä lämmityskuluina. Lisäksi asumisviihtyvyys paranee huomattavasti, kun rakenteet pysyvät lämpiminä, eikä huoneissa vedä. Isover-eristeiden lämmöneristyskyky perustuu kuiturakenteeseen, jossa kuitujen välissä oleva ilma pysyy paikallaan. Kuidut on sidottu toisiinsa sideaineella, joten eriste ei painu kasaan pitkänkään ajan kuluessa. Näin vältytään kylmäsiltoja aiheuttavilta koloilta eristetilassa. Eristyskyky rakenteessa riippuu myös siitä, miten tiiviisti eriste liittyy muihin rakenteisiin. Tuulensuojalevyksi asennetaan yhdistetty tuulensuoja- ja lämmöneristelevy Isover RKLA, jonka ulkopuoli on hyvin tuulta pitävä, mutta vesihöyryä läpäisevä. Ennen levyjen asentamista on hyvä asentaa puinen tai peltinen aloituslista, joka helpottaa asentamista sekä estää jyrsijöiden pääsemisen eristeeseen. Levyt kiinnitetään runkotolppiin naulausvälikkeiden avulla. Hyvien tuulen- ja säänsuojaominaisuuksien lisäksi Isover RKLA:lla on kaikista mineraalivilla eristeistä paras lämmön eristyskyky. RKLA:n tiiviys varmistetaan teippaamalla saumat tiiviiksi saumausteipillä. Käyttämällä tuulensuojauksessa Isover RKLA-tuotetta työn suorittamiseen saadaan joustovaraa. Isover RKLA suojaa hyvin ilman ulkoverhousta olevaa rakennusta niin sateelta, lumelta kuin tuuleltakin. Käyttämällä RKLA-tuulensuojalevyä vanha rakenne jää kuivempaan tilaan, jolloin sen kosteuspitoisuus pienenee
ja mahdollinen vanha eriste rupeaa toimimaan tehokkaammin. Lisäksi runkorakenteesta johtuvat haitalliset kylmäsillat pystytään tehokkaasti katkaisemaan. Tuulensuojalevyn päälle asennetaan pystylaudat tuuletusrakoa varten. Pystylautojen kiinnitys talon runkoon on hyvä varmistaa pitkillä ruuveilla. Ulkovuorauksen pystyosuuden vuoksi tuuletusraon lisäksi tarvitaan vielä ylimääräinen vaakalaudoitus ennen varsinaisen ulkoverhouksen asennusta. Valmiiksi maalattu seinäpaneeli on helppo asentaa tukevasti kiinnitetyn alusrakenteen päälle. Tässä esimerkkikohteessa tehdyllä remontilla pystyttiin parantamaan ulkoseinän lämmön eristävyys tämän päivän vaatimusten mukaiseksi. Tutustu lisää energiatehokkaaseen rakentamiseen Isoverin www-sivuilla isover.fi. Isover. Paras eristää kunnolla.